Kerron tässä videossa, miten saat tunnin lisää aikaa jokaiseen päivääsi. Karsimalla 5 yllättävän yksinkertaista kohtaa kodistasi. Tuntipäivässä tarkoittaa yli vuorokautta kuukaudessa. Mieti hetki, mitä tekisit kaikella sillä ajalla? Hei, mä oon Henna. Mä oon valmentaja ja järjestäjä sekä äiti 3 pienelle lapselle. Meillä kaikilla on 24 tuntia vuorokaudessa. Mutta ootko koskaan miettinyt, kuinka paljon sitä ajasta menee tavaroiden etsimiseen, siirtelyyn tai järjestelyyn? Entä jos mä kertoisin, että valinta olla omistamatta voi olla tehokkain päätöksesi tänään? Ei siis lisää koreja, ei uusia vempaimia tai kikkoja, vaan yksinkertaisesti vähemmän tavaraa, enemmän elämää. Mä tajusin tämän itse konkreettisesti eräänä päivänä. Mä tuijotin keittiössä täyttä tiskipöytää, joka oli siis taas kerran täynnä likaisia astioita ja laitteita, joita ei edes käytetty. Ja mä huokailin. Mun pieni lapsi tuli siihen ja kysyi, äiti, mitä sä tuijotat? Ja mä vastasin enempää ajattelematta, turhautuneena. Katson, kun elämä valuu ohi. Se hetki pysäytti. Mä olin yrittänyt kaikkea. Koreja, kalentereita, ajanhallintaa, mutta mikään ei auttanut. Tiskipöytä oli koko ajan täynnä likaisia astioita. Niin kuin kaikki muutkin paikat, täynnä tavaraa. Sitten mä muistin äskettäin kuulemani lauseen. Sinun ei tarvitse omistaa kaikkea tätä. Ja näin syntyi mun nollasääntö. Mä kerron, miten toteutan sitä ja miten pääst alkuun sen kanssa. Nollasääntö. Vähemmän tavaraa, enemmän aikaa. Jokainen tavara vie tilaa. Ei vain fyysisesti, vaan myös henkisesti. Meidän aivot rekisteröi kaiken ympärillä. Kun tavaraa on liikaa, kuormitus kasvaa. Se stressaa meitä. Ja se valuu kaikkialle, kotiin, työhön, ihmissuhteisiin. Sitä ei voi paeta. Et voi olla seesteinen ja tehokas töissä, jos koti on kuin nesterata. Mutta hyvä uutinen on, voit valita toisin. Vähemmän ei ole siis menetys, se on rauhaa, aikaa ja hallintaa. Ja näin sä pääset nopeasti alkuun, kun mä kerron sulle 5 kohdetta, jotka karsimalla sä saat heti tunnin lisää aikaa sun päiviin. Se on yli vuorokaus kuukaudessa. 5 karsimiskohtaa, joilla saat tunnin lisää aikaa päiväsi. Numero 1. Keittiövälineet. Jos et ole käyttänyt jotain 3 kuukauteen, se voi lähteä. Sä et tarvii 5 kuorimaveistä. 1 maksimissaan. Jätä vaan aidot suosikit. Sä säästät näin 15 minuuttia päivässä, kun sä et joudu etsimään niitä ja keittiö ei kaastu likaantuneesta 1 hitin ihmeistä. Numero 2. Astiat. Jätä vain 1 tai pari astiaa per henkilö. Muutama vierasvara. Vie kaikki muut jemmaan tai lahjota 3. ja 4. astiastot pois. Kokeile tätä pari viikkoa. Mitä enemmän astioita, sitä enemmän tiskiä. Jos astioita on vähän, niiden pesu tehostuu. Eikä astiavuoria pääse syntymään. Ja sä säästät näin 15 tai 30 minuuttiakin päivässä. Kun astiavuori ei kasva, vaan kaikki mahtuu yhteen koneelliseen ja se voidaan hetkessä pestä käsinkin. Numero 3. Eteinen. Poista kaikki, mitä ei käytetä seuraavan 2 kuukauden aikana. Järjestä kausitavarat hyvin saataville niin, että lapset saa itse otettua ja laitettua omansa takaisin. Luo selkeät paikat kaikelle. Kaikki muu, mikä ei palvele lähtemistä tai tulemista, voi siirtyä tästä tilasta toisaalle. Sä säästät 5-15 minuuttia päivässä, kun et joudu etsimään hukassa olevia hanskoja tai huiveja kaauksesta. Numero 4. Vaatteet. Luovu sitten kun vaatteista. Sä et tarvi niitä muistuttamaan jostain kuvitteellisesta, vaan ala iloita siitä henkilöstä, joka juuri nyt oot. Jätä vain ne, joissa tunnet olosi aidosti hyväksi. Pienet, liian isot tai kuvitteellisen minän vaatteet, ne vie vaan energiaa ja tilaa. Sä säästät 10-20 minuuttia päivässä, kun löydät heti sopivaa päälle pantavaa ja kaappiin tulee tilaa operoida. Numero 5. Lasten lelut. Ota käyttöön kiertojärjestelmä. Jätä vain 4 kategorian leluja kerrallaan, jotta lelut on mahdollista siivota vartissa. Leikin laatu paranee myös, kun tarjolla on vähemmän vaihtoehtoja. Löydät mun blogista artikkelin tästä, jos haluat tarkistaa, mitkä lelut kannattaa jättää laadukasta leikkiä varten. Mutta huomioi, älä kuitenkaan karsi leluja ilman lupaa. Lapset vaan takertuu niihin entistä tiukemmin, jos teet näin. Kerro, että leluja saa vaihtamalla takaisin, eli ylimääräiset lelut menee jemmaan ja niitä saa takaisin vaihtamalla. Ne ei siis lähde ilman lupaa. Mutta sä säästät 15 minuuttia vähintään päivässä, kun siivottava on maltillinen määrä ja lapsi pystyy itsekin jopa operoimaan ja siivoamaan ne siitä takaisin paikoilleen. Jos tästä videosta on sulle apua, niin mä haluaisin kuulla siitä. Tykkää, tilaa kanava, jaattaa myös ystävälle, joka kaipaisi tunnin lisää aikaa päivänsä. Mä tiedän, että tämä voi tuntua isolta askeleelta. Meitä pelottaa luopua meidän tavaroista. Se tulee ihan syvältä liskoaivoista asti se pelko. Mutta kyse ei ole nyt täydellisyydestä, vaan harjoittelusta.
Sä voit aloittaa 1 laatikko, 1 hylly tai 1 päätös kerrallaan. Mä valitsin itse ajan tavaroiden sijaan. Mä valitsin sen rauhan mieluummin. Ja mä koin, että mä sain mun elämäni takaisin. Jos sä kaipaat apua järjestämiseen, niin ota yhteyttä. Hoidetaan teillekin ruuhkaton arki.